Tuttuun pulmaan ei aina jaksa miettiä ratkaisua, vaikka se olisi kuinka looginen ja jo olemassa. Ongelmaa tulee pidettyä niin itsestään selvän, että arjessa tuntuu helposti, että ilmainen parkkiruutu on aina kilometrien päässä sieltä, minne olet menossa. Huomaatko, miten kaikki järjestyy? Elämä on liikettä, taukoja ja odotettuja kohtaamisia sinulle ja autollesi.